Ja sitten me puhutaan myös radikalisoitumisesta, joka tapahtuu, oli se sitten uskonnon nimissä tai poliittisista syistä tai mistä tahansa syystä, mutta me yritetään... Barbara ja Sarai. Sarai pelastui vain täpärästi. Isokynänäkin tunnettu mies. Kyseessä maailman ensimmäinen palindromilevy, joka kantaa nimeä Tana Hitit Ihan. Eilen mainitsin tuon, ja itse asiassa tänä aamullakin mainitsin. No, eihän kuuta tulle. Tämähän on se kaikista vanhin tähän kuusnetosalaliittoon liittyvä argumentti, joka on kyllä moneen kertaan yritetty. Tai on siis kumottu, että eihän se siellä tuulessa. Jotain tulee, mutta ei kyllä mitään. Tuosta Speaker Cornerista, se oli hyvin